Oikein lämpimästi tervetuloa Masterminds-podcastin pariin. Tämänpäiväisessä jaksossa me käsitellään itsekuria ja lähestytään sitä eri näkökulmista ja eri perspektiiveistä. Ja meillä on täällä 5 eri näkökulmaa käymässä läpi tätä. Itse asiassa oikeastaan voisi sanoa hyvin keskeistäkin teemaa koko itsensä kehittämisen kentällä. Periaatteessahan kaikki perustuu tähän itsekuriin elämässä, jos me varsinkin halutaan jotain isompia muutoksia meidän omaa elämään. Ja mä sanoisin, että meillä kaikilla on aika mielenkiintoisia omakohtaisia kokemuksia tästä, että kun me ollaan lähdetty kohtaamaan sitä itsekuria itsessämme ja niin kuin käytännössä ollaan niin kuin kohdattu itsemme siinä muutoksen hetkellä, niin meillä kaikilla on antaa omasta perspektiivistä vinkkejä ja ohjeita, jotta sinä kuulija siellä saisit uudenlaisia työkaluja ja näkemyksiä tähän aihealueeseen. Mä sanoisin, että tämä teema on ollut ainakin mun omassa elämässä läsnä myös ihan hiljattain, että tuo niin kuin ajan niin kuin käyttö ja se ajan niin kuin jaksottaminen, se kulkee hyvin käsi kädessä tämän itsekurin kanssa. Mites pojat, ootteko te huomannut tätä, millä tavalla itsekuri ja aika linkittyy keskenään? Mä oon itse ainakin huomannut, että sitten tavallaan, että kun hallitsee sen niin kuin oma elämän, että tavallaan, että se itsekuri on kunnossa, niin sitten tavallaan se ajanhallintakin on jotenkin helpompaa. Ja sitten taas kun ei ole sitä itsekuria, niin sitten se ajan tuntuu, että sä vaan niin kuin juokset ajan perässä ja sä oot koko ajan myöhässä. Ja mulla itsellä on ainakin ollut tällaisia kokemuksia. Tuntuu, että aika menee tosi paljon niin kuin kaikkeen turhaa ja niin kuin asioihin, joilla ei oikeasti ole niin kuin mitään merkitystä tavallaan siihen, mitä sä oikeasti haluat. Jos se ei niin kuin ole itsekuri. Kyllä. Mullakin näkemys sitä itsekurista on se, että jos on niin kuin ajanhallinnan ottaen huomioon, että osaa sanoa kyllä ja ei eri asioille. Eli jos sulla on vaikka joku halu tai tavoite johonkin asiaan ja sitten vaikka sun kaveri laittaa viestit, että lähdetäänkö tuonne tai tämmöistä, niin sitten ei, mä haluan tehdä tätä juttua, nyt ei pysty esimerkiksi. Siinä on niin kuin käytännön esimerkki siitä ajanhallinnasta ja itsekurin merkityksestä niin kuin tavoitteiden saavuttamisen osalta tai mitä se ikinä haluakaan tehdä elämässään. Että osaa sanoa sen ei. Se on hyvin tärkeä pointti. Niin no, kyllä. Ja itsekurista mulla tuli mieleen sellainen vanha sanonta, kun täytyy ottaa itsensä niskasta kiinni ja mennä tekemään. Niin toi tuli niin jotenkin päällimmäisenä mieleen, niin mitä itsekuri tarkoittaa. Eli täytyy niin kirjallisesti ottaa itsensä niskasta kiinni ja mennä vaan tekemään se, mitä on päättänyt tehdä. Eikö tämä ole mielenkiintoista? Tuo on aika mielenkiintoinen näky. Me ollaan intuitio. Mehän ollaan niinku yksi ja sama persoona 2 eri kehossa, niin eihän se ole väliä, että kumpi puhuu. Toinen on varovainen. Niinpä. Nimenomaan. Eikö se ole ihme, että me ihmiset niinku löydetään itsemme ylipäätänsä sellaisesta tilanteesta, että me tiedetään, että pitäisi tehdä jotenkin toisten asiat, mutta sitten me ei kuitenkaan tehdä niin. Tässähän on nimenomaan just se niinku itsekurin ydin, että niinku pitää löytää niitä juurisyitä, että miksi me tehdään tällaista näin. Ja mä itse sanoisin, että ne vastaukset mun tulkinnan mukaan löytyy, jos me lähestytään tätä tietoisen ja tiedostamattoman mielen kautta. Et jos me tiedostamattomasti pitkin päivää suoritetaan tietynlaisia tapoja ja toimintoja, ja jos ne ei ole linjassa sen kanssa, mitä me itse haluttaisiin, niin silloin kyse on jostain niin kuin tiedostamattomasta ehdollistumasta, mitä me halutaan muokata käytännössä. Et jos tätä niin kuin teemaa lähestyy tätä kautta, niin sehän niin kuin sanoo sitä, että meillä pitäisi olla välineitä vaikuttaa siihen tiedostamattomaan mieleen
jotta me aletaan tiedostamattomasti luomaan sellaisia toimintoja pitkin päivää, jotka edesauttaa niitä meidän tavoitteita. Sitähän me käytännössä ollaan just tehty. Me kaikki. Ja ollaan myös menestytty siinä. Kyllä. Tuleeko jotakin käytännön esimerkkejä sulla itsellä mieleen? Mitä olet omassa elämässä tehnyt tuolla? No tässä mennään mun mielestä kanssa vaan entistä olennaisempaan osa-alueeseen, mitä tulee itsekuriin. Se, että mä haluan muokkaa itteeni, niin mulla pitää olla semmoinen jatkuva innostus ja motivaatio siihen. Eli vastaus tuohon kysymykseen on se, että suurin muutos on se, mitä mä tunnen mun sisällä. Et kun mä elin vuosikausia sillain, että mulla ei, et mä niinku kuvittelin, että niinku juna on niinku mennyt jo, että mä en enää niinku ehdi opiskella tai niinku ehdi mennä elämässä eteenpäin. Et mä niinku olin sellaisessa niinku uhrimentaliteetissa, että et mahdollisuudet on jo niinku menetetty, joka on tosi hassu ajatus, mutta siis tätähän tekee niinku kaikenikäiset ihmiset. Niinku, edustiko niinku vanhempaa tai nuorempaa ikäluokkaa. Jos tällaiseen niinku ajatteluun on vähän niinku varkain mennyt mukaan tiedostamatta. Mutta kun sisäinen muutos tapahtui mussa ja siinä, mitä mä tunnen pitkin päivää, niin musta on käytännössä automaationa semmoinen puuhamies sisällä. Että mä tykkään tehdä hirveästi ja tykkään tehdä uusia juttuja ja mennä sellaiselle epämukavuusalueelle, mihin mä en olisi aiemmin uskaltanut mennä. Ja se on just tätä ohjelmoinnin tulosta, että mä näkisin, että jos mä nyt heitän jonkun aikahaitarin tuonne menneisyyteen, niin mun toiminnot tukee nykyään paljon enemmän niitä mun tavoitteita kuin mitä se oli vaikka niin kuin, no esimerkiksi pari vuotta sitten. Ja käytännössä tuossa on kyse siitä, että kun niitä haasteita tulee jossain kohtaa, jos me halutaan vaikka liikkua enemmän tai syödä terveellisemmin, niin tulee niitä mielihaluja. Tai sitten niin kuin on joskus niin väsynyt, ettei kerta kaikkiaan vaan jaksa lähteä tai unohtaa lähteä liikkuu yksinkertaisesti, kun me niin kuin unohdetaan se tavoite. Niin tässä on pointti just se, että meissä on motivaatio ja innostus sisällä. Niin kyllä. Silloinhan me menestytään niissä tavoitteissa, mitä meillä on. Kyllä. Et mulla on tuohon näkökulman just tuossa, että miten menestyä vaikka varsinkin terveyden osalta on, että on tämmöisiä liikuntahaluja tai sitten syödä terveellisemmin. Mulla on ollut sellaiset asiat niin kuin pitkään aikaan toistunut, niin yksi iso asia, mikä merkittävä on siinä vaikuttaa, on päätöksen tekeminen. Että päättää sen vaikka esimerkiksi, mä oon nyt viime aikoina, että hei, nyt ollut töissä, ollut semmoisia paljon herkkuja siellä ruokapöydällä tai semmoisia paljon suklaata, varsinkin jouluaikaa, niin on usein suklaata siellä. Niin mä oon nyt etukäteen päättänyt, että hei, en mä nyt ota sitä suklaata silleen tai tämmöistä näin. Niin semmoinen aiemmin on vaan niin kuin, no otetaan nyt tuosta suklaavaa esimerkki. Mutta sitten kun on päättänyt etukäteen, niin en halua ottaa sitä, niin en sitten otakaan sitä. Ja voin ottaa ehkä joku toinen kerta, mutta kun on etukäteen tehnyt sen päätöksen siitä, niin se auttaa todella paljon siinä itsekurin niin kuin vahvistamisessa. Ja tämä nyt pätee niin kuin asian kuin asiaa, että jos haluaa päättää, että hei vaikka töiden jälkeen esimerkiksi, no mä nyt menen liikkumaan tai mä aamulla liikun esimerkiksi, niin se on paljon helpompi sitten tehdä, ainakin mun mielestä. Onko mulla näkemyksiä tähän asiaan? Niin ja sekin on vaan niin harjoittelu, että tavallaan, että jos sä haluat syödä sitä suklaata, niin aina kun sä kävelet se suklaakipon ohi, niin mitä enemmän sä tavallaan teet sitä, että sä kieltäydyt siitä, niin sehän on aina helpompaa joka kerta. Yeah. Jossain vaiheessa et enää mieti sitä asiaa ollenkaan. Kyllä. Niin se on vähän niin kuin semmoinen mentaalinen lihas, mitä pystyy kehittämään kerta toisen jälkeen. Mitä enemmän sitä tekee, niin sitä vahvemmaksi se muuttuu ja helpompi on sitä käyttää. Ja esimerkiksi kieltäytyä vaikka just niistä konvehteista tai missä tahansa muussa asiassa, mistä kehittää. Joo, moni jopa meitäkin edistyneempi kouluttaja niin on todennut ihan saman justi, että aivot on lihas siinä missä muukin. Että
sitä pitäisi treenaa samassa suhteessa. Että. Tuli tuosta mieleen, kun Tuukka sanoi, että sä oot tehnyt niinku sen päätöksen, että sä et ota. Niin tavallaan mitkä kaikki asiat on vaikuttanut siihen sun päätökseen? Oot sä esimerkiksi miettinyt sitä, että minkä takia sä et esimerkiksi ota? Kun sä sanoit sitä, että sä aikaisemmin oot vaan ollut silleen, että no, tuonhan nyt voi ottaa tosta. Niin nyt kun sä oot tehnyt sen päätöksen, niin mikä on tavallaan vaikuttanut siihen sun päätöksentekoon? Siihen vaikutti syyt. Syyt on selkeänä, niin se on tosi tärkeää, koska jos on, mä huomaan kuitenkin selkeästi, niin kuin, kyllä nyt kaikki varmaan niin kuin, tiedostaa esimerkiksi sokerin haittavaikutukset, niin mä huomaan itse sen konkreettisesti omassa energiatasoissa, fiiliksessä, mielialassakin, jos syön liikaa sokeria. Niin sitten kun mulla on se syy selvillä ja kirkkaana mun mielessä, niin se auttaa niin paljon siinä päätöksen tekemisessä ja myös sitten siinä itsekurissa. Mutta välillä vaan sitten, no elämähän aina tapahtuu ja tämä vaikka menee esimerkiksi myös sokeria vaikka alkoholikin suhteen, että välillä se elämä tapahtuu ja sitten vähän unohtaa sen, että ai niin joo, että tässä oli tämä hinta oli tämmöinen, niin ehkä tämä ei olekaan niin hyväksi mulle. Ei ole hyväksi mun terveydelle tai hyvinvoinnille, niin se auttaa siinä niissä syiden selvittämisessä. Se on tosi tärkeää, että sulla on se syy selvillä, että se niinku boostaa sitä itsekuria tai sitä motivaatiota, että sä miksi sä teet, mitä sä teet. Jep. Se on tosi tärkeää. Ja mä sanoisin vielä, että jos mennään vieläkin syvemmälle tähän teemaan, että kun suuri osa ihmisistä tietää, miten pitäisi tehdä, jos nyt on vaikka sokeri ja alkoholi kyseessä, mutta eihän se todellisuus mene niin, että niinku, sitten niinku alkoholisuhteen monilla ihmisillä on tämä luuppi, että ei enää koskaan uudestaan, kun on hirveästi darrassa, mutta sitten ei mene seuraava viikonloppu koittaa, niin se sama sykli jatkuu, ja se voi kestää vuosikausia. Niin mä sanoisin, että tuollaisissa pysyvissä päätöksissä, niin siinä on tärkeää että se, että siinä tapahtuu sellainen tiedostamisen prosessi, että niin kuin oikeasti tiedostaa sitä toimintoaan. Että sen voi tehdä niin kuin sen päätöksen passiivisesti tai tiedostavasti. Et silloin se toimii, että jos ihminen on tosi tietoinen siitä päätöksestä, niin se tulee niin kuin syvemmältä ihmisyydestä silloin. Ja kun ihminen on kokemusoppija, niin me tarvitaan se sellainen inspiraatio siinä päätöksen hetkellä. Tai sitten just, mitä sä sanoit Tuukka, että kun sä huomaat, että sun energiatasot nousee ja sä voit paremmin, niin sähän niin kuin saat kokemuksen siitä, että sä saat positiivisen tuloksen ja se motivaatio tulee sieltä. Niin. Onko mä ihan hakoteilla teidän mielestä? Mun mielestä puhut kyllä ihan totta. Ei. Se ruokkii sitä itsessä. Ja kun jotenkin mä niinku... Joo, sano vaan Ville. Joo. Niin siis kun mä jotenkin itse mietin sitä, että kun mulla on ollut joskus tosi heikko itsekuri. Ja silleen niinku, että kun periaatteessa itsellensä on tosi helppo sanoa silleen, että nyt mä en vaikka, tiedätkö, vuoteen syö mitään makeeta. Mutta se, että jos sä tavallaan vaan sanot sen itsellesi, ilman että siinä on mitään silleen niinku pointtia, tai siinä ei ole niinku mitään, että miksi sä sanot sen itsellesi, niin et sä tuu ikinä myöskään, tai sitä on tosi paljon niinku vaikeampi tavallaan noudattaa sitä käskyä, minkä sä itsellesi annat. Sä periaatteessa sanotit hyvin just ton, mitä mä äsken sanoin, vain toisella tavalla, ja se on hemmetin hyvä, että sä teetkin niin, koska näitä teemoja, niin mä oon huomannut, että siitä alkaa soittaa kelloja ihmisellä ja kuulijalla. Et jos tätä samaa asiaa niin pallotellaan eri näkökulmista, ilmaistaan eri tavoin, niin sen tiedon sisäistää paljon syvällisemmällä tasolla. Just näin. Topilla oli.
joku pointti. Joo, niin mulla oli vähän niin kuin kyssäri teille kaikille. No Tuukka nyt heitti tuossa hyvä esimerkki sit suklaakiposta, mutta silleen, että miten niin kuin itsekuri tai sen puute tai itsessään sen niin kuin treenaaminen, niin miten se niin kuin näkyy teidän omassa elämässä? Tavallaan heittäkää jotain esimerkkejä, konkreettisia esimerkkejä. Vähän niin kuin Tuukka heitti just sen suklaa-esimerkin tuohon noin. Onko Tuukalla tuohon lisättävää, jos sä haluat jatkaa? Niin siis, että miten näkyy, että konkreettinen esimerkki siitä itsekurista. Niin kuin omassa elämässä. No, mulla ainakin on se, mitä nyt niin kuin helpottaa viime aikoista, niin vaikka just liikunnan suhteen. Tällä hetkellä mä pyöräilen töihin, se on noin 10 kilometriä, mikä on, ja siinä menee mulla noin 40-50 minuuttia. Ja on nyt esimerkiksi tänäänkin pyöräilin töihin, vaikka onkin pakkasta esimerkiksi. Ja aamulla kun herää voi olla sellainen, että en mä nyt kyllä, ei, kyllä mä menen bussilla vaikka. Mistä tehdään? Ei, kun mennään sillä liikunnalla, että se on mukavaa. Vitsi tulee hyvä fiilis sitten, kun taas ei. Mulla tuli se fiilis, että ei, en halua mennä, mutta nyt mä menen sinne. Ja sitten on hyvä fiilis. On oikein hyvä virkistynyt olo siitä, kun on pyörällenkin heittänyt. Ja sitten taas niin semmoinen pieni itsensä ylittäminen, niin se on pienistä voitoista, mistä voi rakentaa sitä itsekuria. Niin se alkaa taas, niin kuin aiemmin puhuttiin, niin ruokkii itseään. Tuo oli semmoinen yksi semmoinen pikku esimerkki, mikä mulla tuli. Ja sitten tietenkin kuntosali on, siinä on se itsekuri on iso merkittävä tekijä, että siellä sitten niin kuin, monella saattaa se jää se kuntosali harrastus, kun elämä tulee sitten siihen tielle. Toi Kymi on kyllä hyvä esimerkki. Mulla on kyllä tai kauanhan mä mietin silleen, että olisi kiva alkaa käymään salilla ja tälleen, mutta aika kauan siinä meni, että sit oikeasti alkoi käymään. Ja on se, on se edelleen haastavaa silleen, mutta sitä aina vaan miettii silleen, että ehkä lähinnä se, että mulla menee puoli tuntia tuohon keskustaan. Mulla menee puoli tuntia aikaa, että mä pääsen sinne salille. Niin mä jotenkin aina välillä mietin sitä silleen, että no jos mä nyt käyn tuossa lenkillä, tiedätkö, ajaako se vähän niin kuin sama asia, mutta mä haluan kuitenkin olla muutenkin hyvässä kunnossa kuin vaan se, että mä käyn lenkillä. Niin sit se on just anteeksi, kysymys. Onko sulla ihan kysymys, mä vaan kysyn, ettei unohdu. Onko sulla kuntosalimahdollisuutta lähempänä sun asuinaluetta tällä hetkellä? Tiedätkö? Eipä oikeastaan. Okei. No, varmaan olisi tuossa yksi, mutta siinäkin on silleen, että bussilla menee ja bussiyhteydet on vähän haastavat silleen, että kerran puoleen tuntiin menee bussia, niin se on vähän, tiedätkö, silleen. Mutta kun ei tuossa periaatteessa ole, kun ei siinä siinä ei ole mitään muuta ongelmaa kuin se, että mä itse ajattelen, että se bussimatka on jotenkin haastava, mutta ei siinä ole mitään. Ei siinä, siinä ei ole tavallaan semmoista oikeaa syytä. Se on vaan silleen, että olen laiska, en jaksa ja silleen ehkä tuossa Kyminkaan silloin Robert heitti hyvin sen, että ei tavallaan lähde edes kehittää sitä lihasmassaa, vaan kehittää sitä mindsettiä sinne salille. Menee sinne aina. Ja ehkä tuossa on vielä itsellä silleen vähän haasteita. Että se tavallaan miksi. Se pitäisi ehkä vielä tehdä itselle se vähän selvemmäksi. Mutta sitten taas tuossa esimerkiksi herkut, ruoan tekeminen, niin tuommoistahan silloin, kun me aloitettiin nämä mastermindit, niin Nikonkin kanssa puhuttiin siitä tosi paljon, että tulee tilattua ruokaa tosi paljon, niin sehän mulla on jäänyt ihan täysin. Mä teen kaikki safkat itse, ehkä kerran kuussa tilaan. On se huomattavasti parempi silleen versus siihen, että mä ehkä 5 kertaa viikossa, tiettekö, tilasin ruokaa. Joo. Se huomattavasti parantunut. Sitten toi herkut. Mä en edes muista, koska mä oon oikeasti viimeksi syönyt esim. Karkkia. Siitä on oikeasti kauan aikaa.
aikaisemmin, kun se oli tosi silleen niin kuin arkinen juttu, että saattoi katsoa jotain lätkää ja syödä kaikki pussin tuosta yhdeltä istumalta, niin ei No tullut joo. tehty. Niin. Ja Ehkä tuo siinä on niin on kuin niin pirun tärkeää. jep, koska Että sä just se, niinku että huomaat niitä juttuja. Että huomaa niitä juttuja, että miten on, niinku on asiat kehittynyt, edistynyt. Monet ei välttämättä niinku kiinnitä huomiota sitten jep. aina näihin asioihin. Mm. No, se on ihan hyvä just senkin takia käydä näitä asioita tässä. Että kun en mä ole tavallaan edes ajatellut sitä. Tai silleen, että Mm. jotenkin kun mä ajattelen nyt versus silloin, kun mä saatoin syödä vaikka 3 karkkipussia, että se niin kuin viikkoa. Jopa Mm. enemmänkin niin kuin oikeasti, tai sipsejä tai jotain. Sipsejäkään mä en ole niin kuin pitkään aikaa syödä. Että Mm. niin kuin, se on, se on kyllä semmoinen, niin kuin, mistä pitää olla niin kuin oikeasti ylpeä. Että on niin kuin pystynyt siihen. Koska Mm. se on ollut, niin kuin, tiedättekö, tosi haastavaa. Et siinä varmaan ehkä ne niin kuin omat konkreettiset esimerkit. Mullahan toi muuttui, kun kysymys oli siitä, että miten näkyy konkreettisesti elämässä, niin mä kommentoin tuota Safka-hommaa eka, että mulla oli vielä tuossa tämän vuoden puolellakin semmoinen niin kuin probleema, että mulla oli heikkous nämä kiinalaiset buffat, ja sitten aina kun mä siellä kävin, niin siellä otin kyllä niin kuin huolella ylimääräistä hiilaria ja suolaa ja rasvaa joka kerralla. Niin kun tein itse tutkiskelua, niin tämä niin kuin juonsi hyvin yksinkertaiseen juurisyyhyn, että miksi oli näin. Ja kun mä kartotin sen, niin mä sain nopeasti itteni kiinni siitä, mitä mä teen itselleni, ja sain sen tavan muokattua. Mä huomasin, että mä oon niin yli 30-vuotiaaksi asti niin kantanut mukana tällaista uskomusta, että kun on päivällisaika kotona, niin mulla alkaa mieli tuuttaa sellaista ajatusta, että mä en osaa tehdä ruokaa, mä en osaa maustaa ruokaa, ja nyt ei kannata alkaa edes kokeilemaan, koska niin kuin mä en osaa. Ja sitten niin kuin mä oon sitä kuunnellut ehkä joku minuutin sitä ajatusta, ja sitten se on ottanut niskalenkin, ja sitten mä oon kanssa laittanut Voltin tilaukseen, tai sitten mä lähden sinne kiinalaiseen buffaan. Ja sehän on ihan ok silloin tällöin, mutta tosissaan, että kun mullakin se oli päivittäistä, niin ei ihmekään, että näkyy hieman naamavärkissäkin ylimääräisenä turvotuksena suolat sun muut. Niin. Mutta mä sain sen fiksattua tolleen noin, että kun mä sain itteni tuosta uskomuksesta kiinni, tai tunnistin, että musta oli tämmöinen uskomus, niin aloin miettiä, että no onko se nyt oikeasti mukaan niin vaikeeta. Ja sitten mä aloin oikeasti niin kuin funtsia tätä juttua, että no aina kun mä oon tehnyt safkaa itse, niin siitä on tullut aika hyvää itse asiassa. Ja tosi usein on onnistunut ne ruuat. Ja sitten mä aloin miettiä, että mähän on tehnytkin vaikka minkälaista safkaa. Mutta niin jostain syystä niin kuin aina tietyissä elämänvaiheessa dominoi tommoinen ajatus. Ja mä tajusin, että eihän toi pidä yhtään paikkaansa, että mähän voi alkaa vääntää ihan mitä vaan, niin kuin jos mä vaan otan ohjeet käteen ja käyn ostaa vähän mausteita ja tällaista näin. Niin sen jälkeen mä aloin tekemään himas kanssa safkat ja kyllä siinä melkein no joku vajaa 10 kiloa kesän aikana lähti niin kuin siihen. Et siis usein, ja niin kuin hyvin usein on näin, että me ollaan tarpeeksi pitkään kuultu jotain rajoittunutta ehdollistumaa meidän sisällä, ja sitten me ollaan tehty virhetulkintaa, että me ollaan identifioiduttu sen mukaan. Niin se luo meille ikään kuin sellaisen illuusion, että me tarvittaisiin kuria jotain niin kuin esiasetusta vastaan. Mutta mä lähestyisin tätä asiaa itse asiassa niin, että tämä ei edes oikeastaan vaadi kuria, vaan mun pitää muokkaa mun itteni niin kuin sisältä sellaiseksi, joka vastaa sitä uutta minää, miksi mä haluan. Niin sit mun ei tarvitse vääntää mitään omia ehdollistumia vastaan, tai taistella niin kuin itteeni vastaan. Jos mä niin kuin alan sisältä niin kuin rakastaa sitä ruoanlaittoa ja innostua siitä ja inspiroitua siitä, niin enhän mä enää itse päätä sitä, vaan mä haluan tehdä sitä sit koko ajan, kun musta on se innostus siihen. Ja just sama just pitäisi tähän liikuntateemaakin löytyä, että kun mullakin on välillä ollut kateissa innostus siihenkin, no nyt se innostus on kova siihenkin kyllä, että
ei ole sen suhteen ongelmia, mutta just ehkä senkin suhteen, oikeastaan kaikkien niin kuin alueiden suhteen, niin mä muokkaan itteni eka sisältä, sen mun sisäisen todellisuuden vastaa sitä, mitä mä haluan mun ulkoiseen, niin asiat alkaa automaattisesti menee siihen suuntaan. Ja se ehkä se niin kuin aloitusvaihe siinä muutoksessa, niin se vaatii sitä itsekuria kaikista eniten. Mutta kyse ei ole suinkaan siitä, että pitäisi niin kuin vääntää itseänsä vastaan niin kuin tuonne hautaan asti. Pitäisi käydä jotain sisäistä kamppailua. Joo, kyllä. Mulla tuli mieleen tuosta sisäisen muutoksesta, että just niin kuin miten hahmotuskyky muuttuu, että kun sä näet asiat erillä tavalla, niin se vaikuttaa siihen, ettei sitä itsekuria välttämättä sitten edes sitten niin tarvikkaan. Että vaikka juurikin liikunnan suhteen, että näkee sen hahmotuksen erilaisena, kuinka paljon se hyödyttää, kuinka paljon sitä nauttii esimerkiksi. Ja just siinä, että siinä alussa tarvitsee sitä itsekuria, niin mitä monet suosittelee ja itsekin suosittelee, että tekee sen aloittamisen mahdollisimman helpoksi, mahdollisimman pieni kynnys sille jutulle ja sitten tosi pieniä askeleita. Sitten vaan toistaa niitä asioita. Sitä kauttahan sitten siitä alkaa muodostua tavat, alkaa meidän neuroyhteydet sitten löytää uusia neuroyhteyksiä ja sitten aletaan toistamaan niitä siellä päässä ja sitten tosiaan siitä tulee automaattista sen jälkeen. Eli tavallaan just niin kuin neuroplastisuuteen se tämäkin liittyy sitten kanssa. Kyllä. Ja just niin kuin Niko sanoi, että alussa sitä itsekuria niin tarvii kaikkein eniten. Ja tuli mieleen Bob Proctor, mitä hän sanoi, että teet sitä niin kauan, kunnes sä haluat tehdä sitä. Eli alussa se niin kuin, mieli vähän niin kuin vastustaa jonkun uuden asian tekemistä, mutta sitten kun sitä toistaa ja alkaa näkeä niin kuin näkyviä tuloksia, että on omalla toiminnalla saanut aika niin kuin näkyviä tuloksia, niin sitten sitä alkaa haluaa sitä tekemistä enemmän ja niin kuin se nälkä alkaa kasvaa niin kuin syödessä ja ruokkii itseensä. Niin ja tämä on mielenkiintoista, että kun tarpeeksi pitkään tekee niitä toistoja, niin uudesta asiasta tulee luontevaa, mutta niin aluksi, kun alkaa tekee uutta tapaa, se ei ole luontevaa. Ja tämähän on mielenkiintoista, että se on riippumatta siitä, vaikka se uusi tapa olisi itselle hyväksi. Niin sehän just sanoo sitä, että se niin kuin alitajunta toimii aika mekaanisella tavalla. Että se ylläpitää just sellaista ohjelmistoa, mihin me keskimäärin aina keskitytään pitkin päivää. Ja millaisille toiminnoille me altistetaan meidän keho aina uudestaan ja uudestaan. Tämä voi olla aika vaikea tämä itsensä muuttaminen sellaisen tiukan analyysin kautta pelkästään, että kun mäkin tuossa äsken sanoin, että mä sain kiinni niin kuin juurisyyn itsessäni, mutta siis mä teen itse sitä niin kuin tällaisten tietoisuusharjoitusten kautta, että mä en oikeastaan analysoi ikinä itteeni tällaisesta niin kuin päivätietoisuuden tilasta käsin, vaan mä aina niin kuin rauhoitan mun kehon tarpeeksi paljon, ja mä tietoisesti niin kuin hengityksellä vaikutan siihen, että mä saan mun aivotaajuuksia laskettua, ja että mä oon sellaisessa tyynessä tietoisuuden tilassa, niin silloin mä teen sitä itsereflektioa. En oikeastaan ikinä muuten. Koska mä oon aina niin kuin, niiden tiedostamattomien rajoitteiden vaikutuksen alaisuudessa tässä niin kuin päivätietoisuuden tilassa. Niin siitä jos mä lähden kamppailemaan itteeni vastaan, niin se voi olla, että se peli on menetetty aika nopeasti. Mutta mitä enemmän tekee kautta, niin sitä vähemmän sitä sisäistä vastustusta on positiivisilla muutoksilla. Mulla oli muuten kysymys, minkä mä haluaisin heittää tässä. Villehän tykkää intohimoina on tehdä musiikkia. Että sulla on musan tekeminen se juttu, niin miten sulla on itsekuri näkynyt sitten musan teossa? Mua kiinnostaisi niin tietää. Se on kyllä hyvä kysymys. Kun mä aloin sitä tuossa kans funtsiin, niin tuossa
tuossa niin aikaisemmin. Kun mä en tiedä, se on jotenkin silleen ollut vaan semmoinen niinku juttu jotenkin, että kun se on niinku alkujaan lähtenyt siitä, että se on niinku tavallaan tapa purkaa niinku niitä huonoja fiiliksiä. Ja ehkä niinku sitä kautta sit se on vaan, siitä on niinku tullut semmoinen niinku muodostunut tapa silleen, että no tätä mä tykkään tehdä. Ja tämä on tavallaan niinku semmoinen asia, että jos mulla on vaikka huono päivä, tai oikeastaan ihan se sama, mikä tunnetila mulla on, niin mä pystyn tekemään tavallaan siitä tunnetilasta silleen niin kuin biisi. Et kun mä aloin miettiä sitä, että tietysti se, että mitä enemmän noita vuosia tuossa on tullut niin kuin tehtyä niin sitä enemmän ehkä niin kuin se jollain tavalla vaatii myös multa. Tai silleen, että kun mä oon tosi niin kuin silleen perfektionisti ton musan suhteen. Mä haluaisin niin kuin hioa niitä biisejä vaikka 25 vuotta. Mutta kun joku haluaa kuulemma joskus kuullakin ne, se on vähän silleen nihkeä juttu, että mä en oikein voi tiedä, että se hieroo sitä biisiä 26 vuotta. Se joku, joka laittaa mulle nyt, että droppaa toi biisi, niin voi olla, että me ei edes tunneta senkaan 25 vuoden. Mutta siis, en mä tiedä, siis kun tosi haastava kysymys, koska mä en ole silleen niin kuin ikinä miettinyt Mutta jotenkin musta tuntuu, että no, kyllä se on vaatinut siinä mielessä itsekuria, että niin kuin on mulla välillä semmoisia päiviä, että on vaikka tosi väsynyt, ei jaksaisi tehdä jotain. Mutta kyllä mä silti aina niinku, jotenkin kun on tavallaan niinku tottunut siihen, että no mä teen musaa, että on tiedätkö mun juttu, niin ehkä sitä kautta siihen on vaan niinku saanut semmoisen tosi huomaamattoman itsekurin, koska en mä huomaa sitä, että mä tavallaan niinku sitä musaa tai silleen, että se vaan tulee silleen, että koska tää on mun mielestä siisti juttu ja mun musa kuulostaa hyvältä. Se on niinku tullut tavallaan tietyllä tavalla tiedostamattomaksi, että sä niinku teet sitä, koska sä oot toistanut tehnyt niin kauan sitä, niin se Ilkka Koppilamäki sanoo hyvin, että jos joku tekee jotakin ja vaikka on hyvä jossakin ja hyvin usein vastaus on, no mä vaan teen sen, mä vaan käyn lenkillä, mä vaan käyn salilla. Ja se vaan sana, se kertoo sen kaiken olennaisen. Kun joku, mä vaan teen sen. Et siitä on tullut jo semmoinen tiedostamaton asia, mitä vain tekee sitten ja mistä tykkää nauttia. Mutta tuo on mielenkiintoinen tuo lähtökohta, mistä hän otti. Se on lähtenyt eri asiasta, mutta sitten se on muuttunut kuitenkin. Jep. Tai sitten siis, matkan varrella. Niin on kai se jollain tavalla edelleen sitä, että puretaan jotain fiiliksiä, mutta se, että tietysti se on muuttunut silleen, niin kuin, että se ei ole pelkästään vaan sitä, että mä puran niitä fiiliksiä sen takia, että on paha olla, vaan se, että no, periaatteessa ne fiilikset voi olla ihan mitä tahansa. Se, että joku frendi, vaikka joku frendi kertoo mulle joku story, niin mä saatan siitä niin kuin kirjoittaa biisiä. Sitten tavallaan niin kuin, vaan tehdä siitä silleen, niin kuin, jokaisessa biisissä on jotain silleen henkilökohtaista. Ainakin mitä mä teen niin, mitä mä oon tähän mennessä tehnyt. Niin. Mä vaan teen sitä. Koska se on mun juttu. Tai silleen, että mä oikein niinku, no nyt mä oon kyllä alkanut niinku vähän miettiä tässä viime aikoina. Ehkä viimeisen puolen vuoden aikana silleen, että kun on tehnyt niinku esimerkiksi itse räppiä. Ja toi rap-skene on mun mielestä nykyään jotenkin, se on jotenkin ihan ihme touhuu. Touhuu jotenkin niinku, jengi koittaa flexaa jollain, mitä ei ole. Ja silleen, mutta sitten taas toisaalta mä oon saanut siihen myös sellaista näkökulmaa, että
Nyt jos sä teet joku biisi, että sulla on rahaa ja naisia, sä vaan itse uskot siihen tarpeeksi, niin sehän on basically manifestointia, mutta sitten sä vaan teet siitä biisi. Ja sitten mä oon taas niinku alkanut miettiä sitä, niinku, toikin on semmoinen asia, että kun tuo esimerkiksi, jos TikTokissa mulla tulee vastaan joku niinku tämmöinen roadman-räppäri, tiedättekö, tämmöisiä ne nykyään tyyli kaikki on. Niin siellä on hirveästi kommentteja, että jotain, että tee jotain uutta tai jotain niin kuin hirveästi vihakommentteja sille. Ja silleen, että tuntuu, että tosi paljon niin tuossa räppiskenessä jotenkin niin kuin jengi yritetään painaa tosi paljon alas. Sitten mä oon tosi paljon miettinyt myös sitä, että no kiinnostaako tuo homma mua oikeasti. Ja sitten mä oon alkanut oikeasti niin kuin viime aikoina miettiä esimerkiksi just niin kuin podcastia. Olen saanut tätä podcastia tehdä ja sitten mulla on tuo oma podcasti. Niin ne on niin kuin kivoja juttuja. Kivoja juttuja. Ja sitten niin kuin se, että mä oon tavallaan alkanut ehkä tekemään myös paljon muuta kuin vaan pelkästään musaa sen takia, koska ikinä sä et tiedä, että mikä on tavallaan sitten se sun juttu. Kyllä, kokeillaan uusia hommia ja juttuja. Niinpä, nimenomaan. Niin, tuossa on kyllä saanut viime aikoina aika paljon pohtia sitä. Mitä sitä niin kuin oikeasti haluaa. Joo, kyllä. Ja se on tosi tärkeä aihe kyllä, että voin samastua kyllä täysin, missä on itsekin kyllä tällä hetkellä. Joo, ja se, että jotenkin mä niin kuin mietin myös sitä, että mä tiedän, että otteeko loppujen lopuksi musan tekoa sit ottaa niin vakavasti, että sillä, että siinäkin voi olla hauskaa. Mulla tuli vielä se itsekuriin mieleen, että tavallaan kun puhuit just niinku fiiliksistä, teet musaa vaikka, että just silleen, tunteet tosi tärkeä asia elämässä, mutta sitten jos miettii, että on joku tavoite vaikka laihuttaa tai olla hyvässä kunnossa, niin kyllähän sun pitää vähän niin kuin sivuuttaa ne tunteet siinä. Että jos sä tiedät, että sun pitää mennä lenkille, sun pitää mennä salille, sun pitää syödä hyvin, niin kyllä sun pitää periaatteessa niin kuin sivuuttaa sun tunteet, että jos on semmoinen fiilis, että ei tavallaan, että nyt mä haluan syödä jotain, tiedätkö, roskaruokaa tai nyt ei vaan tunnu siltä, että haluan mennä lenkille, niin kyllähän nyt pitää periaatteessa kuitenkin niin kuin sivuuttaa ne tunteet siinä vaiheessa. Ja sitten kun sä meet, niin monesti sit sä huomaat, että hyvä, että mä lähdin lenkille tai salille, että tuli tosi hyvä fiilis. Joo, pitää osata kyllä niin kuin, kuitenkin ne tunteetkin, tiedätkö, silleen hei vaan sivuun. Mutta tuossa on mun... Niin, sori kun keskeytyi sanoa. Niin, että se on vähän, tiedätkö, semmoista pallottelua. Vähän niin kuin nuorella tanssissa, tiedätkö? Niin, se on ihan totta, että se on hyvin, kun sanoo, tunteet vaikuttaa, mutta tuossa on mun mielestä oleellista tuossa, että jos niin kuin, että sanottu, että pitää mennä lenkille, pitää syödä hyvin, että saa vaihdettua se siihen, että haluaa syödä hyvin, haluaa käydä siellä ulkona, mitä onkaan. Eli että silleen, että muuttaa sen silleen, että ei pidä tehdä jotakin tai toimia jollain tavalla, vaan että sitoutuu. Että on niin kuin laajempi asia, että sitoutuu esimerkiksi terveellisiin elämäntapoihin, sitoutuu liikuntaan. Ja se on niin kuin semmoinen vahvempi asia, mikä sitten auttaa siinä itsekurissa myös kanssa. Mulla tuli toi mieleen tuossa, että tietyllä tavalla arvokki liittyy siihen myös. Hyvä pointti, mutta joo, ehkä just se, niin kuin, että alussa se on se pitää. Sitten sen jälkeen, kun sä oikeasti, hyvin usein. Kun sä oikeasti tykkäät siitä, niin Kyllä. Kyllä. Itse on, että haluaa. Jossain on semmoinen, tiedätkö, raja, että ei se varmaan ihan 10, jos sä lähdet lenkille silleen ekat 10 kertaa, sä oot silleen, että on tää kyllä ihan tiedätkö, niinku peestä, niin Mutta jossain on se. Ja sit kun tiedät, sä tietäis sen rajan, että missä on se raja jokaisen asian kohdalla, silleen niin kun tiedät se kappale määrä. Ja jos mä nyt vaikka pesen pyykkeä 50 kertaa, niin mä alan oikeasti tykkään sitten, että hei vitsi, kivaa laittaa aina tähän narulle tälleen. Tää on tietysti semmoinen juttu, mä aina halunnut tehdä tätä. Niin tiedätkö, kuinka paljon helpompaa se olisi niin oikeasti saada semmoinen itsekuri, että hei, enää 65 kertaa, kun mä laitan nämä pyykit tähän näin, niin mä oikeasti tykkään sit siinä vaiheessa siitä. Mutta tuossa tulee taas hyvä pointti, mikä silleen, että sä itse vaikutat siihen omaan
ja ajatuksia ja tunteita sä voit itse muuttaa, niin sä voit käytännössä innostua mistä vaan. Et vaikka tuosta pyykkien laittamisesta tai hampaiden pesusta esimerkiksi hyvin automatisoitunut toiminto toivottavasti hyvin monella, mutta siitäkin voi innostua tai jollain tavalla niin kuin tehdä sitä vähän spessumpaa. Se tuli mieleen mun tosta kanssa. Alkaa hifistelee hammasharjaa, tiedätkö? Et se tulee semmoinen, tiettäkö, kun jengi hifistelee kelloja kenkiin, niin sitten joku hifistelee hammasharjaa. Se on aika cool setti. Legit. Hei, business idea. No se kullitettuja hammasharjoja. Mä yritin silleen, että siinä on kultaa. Eikö se Joo, kultaa. Joo, koitin hyvä. hakea siihen jotain, tiedätkö? Joo. Mä kuulin jotakin ihan jotakin muuta. Että en tiedä, onko Kaalimoto meidän tulevaisuuden sponsori, mutta siitä voidaan sitten keskustella. Hammasharja toisessa päässä ja toisessa päässä jotain muuta. No niin, mennäänkö takaisin aiheeseen? No niin, joo. Mä laitan tämän mikin muuten. Mutta Mä menen peseen vaikka niitä hampaita. Mä olin just sanomassa, että mä oon itse asiassa tunnustautunut tässä hifistelyssä, mutta mä en oikein varma, uskallanko mä sanoa enää, kun tää meni tälle levelille tämä keskustelu. Mutta se hammasharjojen suhteen niin on hifistellyt, että edesauttaa myös sitäkin tekemistä kyllä. Mitä tämä niinku käytännössä, millaista tämä käytännössä tämä sun hammasharjan hifistely on ollut? No se on käytännössä sitä, että kun mulla meni edellinen hajalle, niin mä ajattelin, että mä panostan parempaa saman tien. Ja on tämä aika erikoista, niin kuin, että hammasharjassakin on nykyään appsi, että kännykän kanssa voi tehdä se harjauksen, että se niin kuin näyttää, laskee niin kuin eri alueet, että onko mä harjannut sieltä tarpeeksi, ja se niin kuin lähettää sen datan tuolle puhelimelle, joka tekee analyysiä siitä mun harjauksen paineesta ja kestosta. Toihan on älytä. Kulmista. Okei. Joo. Okei. No. Samoin kuin toi puntarikin, minkä mä ostin, niin sehän kanssa on yhteydessä tuohon kännykkään, että se laskee nyt askeleitakin ja kannustaa painonpudotuksessa muun muassa. Joo. Mutta toi on taas hyvä apuväline niin kuin justiin siinä itsekurissa tai missä, että käyttää sitä teknologiaa hyväksi ja sitten, että se on taas hyvä työkalu. Nimenomaan. Joo, siis kun näiden teknologisten vempaiden kanssahan on se puoli, että ne kyllä voi auttaa sen itsekurin kehittämisessä. Useinhan puhutaan niin kuin tuolla teknologiapuolella, niin kuin tällaiset niin kuin isot hahmot, niin on käsitellyt tätä S-graafia, jos tiedätte sen, mikä kuuluu tähän että se kuvaa niinku sellaista niinku keskimääräisten niinku muutosten sykliä. Et jos niinku mietitään vaikka, mitäs mä nyt heittäisin esimerkkinä. No mitä tahansa isoja muutoksia elämässä, että vaikka joku internetin tulo, niin se, että se niinku muodostuu uudeksi standardiksi jostain täysin uudesta, niin eka on niinku ihmisiä, jotka vaan niin kuin murto-osalta ottaa vastaan sen uuden teknologian, ja siellä suurin osa niin kuin saattaa ehkä vastustella alkuun, että no minä en ota tällaista internettiä käyttöön, että sitä ei tarvitse yhtään mihinkään. Joo. Joka juontaa just siitä vaan, että kun se on uutta, niin se totuttelu kestää. Sitten pikkuhiljaa se niin kuin käyrä lähtee nousee, kun, niin kuin kun niin kuin se alkaa olla useammalla ja useammalla ihmisellä, niin sen takia sitten muutkin ihmiset ottaa sitä käyttöön, koska muillakin on. Ja sitten lopulta se käyrä niin kuin shiftaa ihan uudelle levelille, ja siinä mutkan kohdalla tulee pakko. Että se uusi asia on niin standardi, että se on pakko ottaa käyttöön. Niin sitten se onkin kohta kaikilla, ja se on uusi normaali. Eikä kukaan edes enää muistanut sitä aikaa, kun sitä vanhempaa vastustettiin. Tai aiemmin, kun sitä vastustettiin. Niin mehän käydään henkilökohtaisella tasolla just tätä prosessia, kun me tehdään sisäistä muutosta. Niin vähän kuin noissa niin kuin peleissäkin me kohdataan eka
No mä en ole itse asiassa niin tuollaisten tasohyppelypelien harrastaja, mä en tiedä, onko teistä joku enemmän, mutta siis on kuitenkin junnumpana pelannut niitä sen verran, että muistan, että kun eka taso niin kuin läpäistään, niin siellä on eka niin kuin semmoinen pahis, sitten päästään kakkoslevelille ja siellä on vähän niin kuin vaativampi pahis, ja sitten kolmosella on niin kuin vieläkin vaikeampi pahis, mikä pitää voittaa. Niin se niin kuin symboloi vähän tätä sisäistä muutosta ja just sitä niin kuin omaa vuorovaikutussuhdetta siihen itsekuriin. Ja mä niin kuin edelleen allekirjoittaisin just tätä, että tätä asiaa pitäisi lähestyä just niin, että ei taisteltaisi hirveästi niitä vanhoja ehdollistumia vastaan, vaan suoraan lähdetään rakentamaan sitä uutta identiteettiä ja uutta minää, miksi me halutaan. Että se uusi tapa muodostuisi automaattiseksi mahdollisimman nopeasti. Ja silloinhan se tulee nopeammin, se uusi tapa, se uusi elämä meille, mitä me halutaan. Ja todennäköisesti meillä on vähemmän niitä kömmähdyksiä siinä matkalla. Eiköhän niitä todennäköisesti kaikilla ole. Ja sitten tässä on muutenkin tosi tärkeä just se, että on perillä siitä, että mitä oikeasti haluaa. Että just kun tämä saliteema oli tässä monta kertaa, niin että mikä on se tavoite siinä itsellä, että mitä niin kuin oikeasti haluaisi vaikka omaa kroppaa, että haluaisiko lähteä oikeasti vaikka skabaa jonnekin kisoihin tai fitnessiin vai haluaisiko niin kuin tiputtaa vaan 2 kiloa tai siitä ehkä kiinteyttää keskivartaloa ja näin. Niin sitä voi sen mukaan just niin kuin miettiä, että sen ei välttämättä tarvitse olla sitä, että niin kuin 6 kertaa viikossa 3 tuntia päivässä. Se voi olla vähän jotain vähemmänkin. Kyllä. Niin sitten ei tarvitse olla itselleen niin ankara siinä, että jos ehkä joskus ei jaksakaan käydä. Ja sitten just se roskaruoankaakin. Että sehän on selkeä juttu, että se ei ole pitkässä juoksussa meille hyväksi. Totta kai se on ok silloin tällä. Mutta just se, että mikä on niinku liian iso lipsahdus ja mikä ei. Niin näihin ei varmaan ole oikeat vastauksia, kun puhutaan henkilökohtaisista kokemuksista. Niin jokainen varmaan päättää noin sitten loppujen lopuksi itse. Niin just, että mikä on oma tavoite, niin sitten tavallaan oma toiminta vähän niin kuin muokkautuu sitten sen mukaan, että kaikkihan itse päättää. Jep. Jotenkin musta aina itsestä tuntuu. Haluatko sanoa? Jos siis mulla oli eri juttu, niin sano vaan. Niin jotenkin tuntuu, tiettikö, itsestä siltä, että tavallaan jos tekee esimerkiksi se, että en ole vaikka käynyt 5 vuoteen salilla ja on silleen, että hei, nyt mä olen käymään 7 kertaa viikossa salilla. Niin. Se on tietysti tosi ankaraa ja silleen, niin kuin, että jos mulla ei ole mitään, niin kuin, jos tavallaan koittaisi kaiken kääntää ihan päälailleen niin kuin sormia napsauttamalla, niin se on niin kuin tosi vaikeet. Tai silleen, niin kuin, että jotenkin, tuo oli mun mielestä hyvä toi niin kuin vertaus. Tavallaan silleen step by step tyylisesti, että sun ei tarvitse, niin kuin, mäkin olen vähän semmoinen hätäinen kaveri, että mä haluaisin tehdä sen niin kuin kaiken nyt heti. Just se, että tavallaan, se on niin kuin, joissain asioissa se on vaan tosi vaikea, tiedätkö? Sä sanoit saakeli tärkeän asian. Toi on just varmaan, mikä haastaa kaikista eniten. Kun se mieli tekee sellaista tulkintaa, että kun sä lähdet muuttuu, niin niiden asioiden pitäisi tulla saman tien. Jep. Mutta tämä, mikä on mielenkiintoista, että jos pystyy murtaa sen mielen vastustuksen, niin sen jälkeen nimenomaan ne muutokset tapahtuu nopeasti. Jep. Että tavallaan niin kuin se mieli antaa sulle niin kuin väärää infoa, että tavallaan kaiken pitäisi tapahtua nyt heti. Että se on niin kuin paras vaihtoehto. Kyllä, siis meillähän kaikilla on yhtä paljon aikaa. Ja jos me lähdetään, niin kuin ja sit, niin kuin, jos me nyt halutaan vaikka jotain muutosta, no ihan mitä tahansa oikeastaan, niin jos me lähdetään niin kuin vertailemaan johonkin sellaiseen henkilöön, joka on vaikka 30 vuotta edellä siinä, mitä me itse tehdään, niin sehän musertaa saman tien. Sitten se on niin kuin siinä, että se ei ikinä edes aloitetakaan. Mutta sitä vertailua pitäisi tehdä pelkästään niin kuin omaan aiempaan itseään.
Koska silloin oikeasti näkee sen kehityksen. Että kun tuota itsensä kehittämistäkin tekee, niin no, te olette kyllä tietty edistyneitä yksilöitä, että tuskin teillä on tätä ongelmaa ollut, mutta itse olen välillä löytänyt itseni tällaisesta tilanteesta, että olen vertailu itseeni just tällaisiin henkilöihin, ketkä on 30 vuotta edellä siinä, niin kuin missä mä haluaisin olla. Ja siitä on välillä mieli tehnyt sellainen tulkinnan, että onkohan mä niin kuin vähän liian niin kuin hitaassa tässä tulossa. Mutta siitä huolimatta, vaikka mun mieli tekee tällaisen tulkinnan, niin jos mä teen vertailua itteeni taaksepäin, niin mä huomaan, että voi hitto, on tapahtunut ihan jäätävää progressia. Niin sitten se antaa oikeasti sen niin kuin faktan, että mikä se on se trendi, että mihin suuntaan ollaan menossa. Kun eihän sillä ole mitään väliä sillä, niin kuin, mitä jollain toisella on, mitä mulla ei vielä ole. Silloin väliä, että mikä se mun oma trendi on, mihin suuntaan mä oon menossa. Kun siinä mä tiedän, että se tapahtuu ennemmin tai myöhemmin, niin mähän voin nauttia siitä matkasta silloin. Sitten jos mä nautin siitä matkasta, niin mun mielellä ei ole kiire päästä siihen tavoitteeseen. Kyllä. Se on nimenomaan niin tärkeää nauttia siitä, mitä tekee, että se on se yksi pääpointti tuossa. Mulla oli semmoinen juttu, mitä mä haluaisin vähän vielä tätä keskustelua eri raiteille, koska itsekuri hyvin usein tyypillisesti liitetään juurikin tämmöisen kuntosalin tai laaduksen tai ruokaan tai joku tämmöinen. Mitä ajatuksia tai ideoita teillä tulee, otetaan itsekuria ja yhdistetään sitä ihmissuhteisiin? Olisi mielenkiintoista avata sitä vähän keskustelua, koska hyvin usein on tosiaan, mitä aiemmin puhuin, niin siihen liitetään. Mutta ihmissuhteisiin, tuleeko teillä mitään mieleen? Kuitenkin kun ihmissuhteet on dynaamisia, ne vaatii sitä yhteydenpitoa ja yhteyttä ja tämmöisiä asioita. Tuleeko kellään mitään mieleen tuosta? Olisi mielenkiintoista kuulla teille näkökulmia tähän asiaan. No, haluatko vähän tarkentaa vielä lisää, että niin kuin missä suhteessa? No siis itsekuri ja ihmissuhteet. Niin kuin, vaikka että ollaan ihmisiin yhteydessä, pidetään yhteyttä toisiin ihmisiin vaikka. Ja se mulla on ollut kokenut haasteita. Mulla on joskus ollut sillä, että mä oon välillä kääntynyt sisäänpäin, välttämättä ottanut muihin ihmisiin yhteyttä sitten esimerkkinä. Se on kyllä ihan mielenkiintoinen. Niin, jos saatte kiinni, mitä mä meinaan. Joo, kyllä mä alan pikkuhiljaa ainakin hiffaa. Tai ainakin mä oletan sitä, että tavallaan esimerkiksi itsekuri sen suhteen, että jos haluaa tavallaan, tai totta kai aina haluaa tavallaan pitää tuttuihin ja kavereihin niin kuin yhteyttä, mutta syystä tai toisesta ei aina tule pidettyä. Ymmärsinkö oikein? Joo, esimerkiksi. Joo, mielenkiintoinen näkökulma. Jotenkin mä oon itse aina ajatellut silleen, että se on ehkä niin kuin mikä on tässä tullut myös tänä vuonna semmoinen niin kuin isoin oivallus. On se, että tavallaan ne ihmiset, jotka kuuluu sun elämään, joiden pitää olla sun elämässä, niin ne ihmiset pysyy tai ne tulee sun elämään. Sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin sun omaa juttua. Keskittyä ittees. Ja ne ihmiset, joiden on tarkoitus tulla siihen, jotka tulee auttaa sua siinä, että sä saavutat sen, mitä sä haluat, niin ne tulee siihen ja ne pysyy siinä. Ja niiden kanssa tulee myös automaattisesti pidettyä silleen niin kuin yhteyttä. Että jotenkin mulla on paljon frendejä silleen, me nähdään tietysti kerran 3 vuoteen. Kaikki vaan jatkuu tietysti siitä, mihin me ollaan niin viime kerralla jääty. Että en mä tiedä siis, ehkä toinen semmoinen asia, mitä ei ehkä tarvitse sen enempää niin kuin miettiä. Koska mä oon niin kuin mä oon huomannut just itse asiassa eilen vai toissa päivänä, yksi frendi sanoi mulle, kun mä olin sille jossain vaiheessa, että ne ihmiset tulee sun luo, joiden oikeasti kuuluu tulla. Niin se niin kuin sanotaan mulle ihan täsmälleen saman takaisin. Hei, sä olit ihan täysin oikeassa, että ei se mene. Ja mä itse niin kuin uskon ja luotan tohon.
tohon, että se ei niinku sen enempää tarvitse niinku nähdä siihen tavallaan silleen niinku, vaivaa on väärä sana, mutta silleen niinku sen enempää stressata sitä. Joo, se on luontaista. Anteeksi Tuukka. Ei joo, sano vaan, jatka vaan. Sä summasit Ville hienosti tuon Tuukan kysymyksen, ja tässä kun me aletaan lähestyä loppua pikkuhiljaa, niin sä sanoitkin jo tuossa, että tämä aihe, mistä sä kommentoit, niin on ollut yksi tämän sun vuoden isoimpia oivalluksia. Ja nyt tässä, kun me aletaan lähestyä vuoden loppua, niin mitkä on teillä niin kuin isoimpia oivalluksia tämän itsekurin suhteen? Nimittäin itse asiassa todella hyvän aasinsiltana just tästä, Ville, mitä sanoit, että sellaiset ihmiset tulee, joiden kuuluu tulla. Niin mun isoin oivallus ja oppi itsekuriin liittyen tänä vuonna on se, että ja minkä mä sanoisin niin kuin suorana ohjeena kaikille kuuntelijoille, mikä kannattaa kirjoittaa ylös. Että sitten kun tästä itsensä kehittämisestä innostuu oikein todella paljon ja alkaa tekemään innostuksen energiasta käsin niitä asioita, mitä tekee, niin ulkopuoliset ihmiset huomaa sen ja sitten alkaa aukeaa ihan uudenlaisia ovia. Ja se tarkoittaa sitä, että jos innostuspäissään laittaa kalenterin täyteen hommia ja erilaisia projekteja, ja sitten kun niitä ovia on aukeamassa, niin se voi tuottaa stressiä, vaikka se onkin kohtalaisen myönteistä, mutta mun isoin oppi tänä vuonna on ollut se, että kannattaa jättää sinne aikatauluun myös löysää, vaikka se olisi kuin täynnä kivoja juttuja. Nimittäin niitä ovia alkaa aukeamaan, kun asiat tekee oikeanlaisella asenteella. Tämä on kyllä hyvä. Mitkä on teidän vuoden tärkeimpiä oppeja itsekuriin liittyen? Mulla on varmaan kans just toi, niinku, kun on ollut just silleen, että välillä tulee painettua tavallaan töitä ja hommia silleen tosi paljon, niin just se tasapaino tavallaan, että oikeasti ottaa niinku sitä vapaa-aikaa ja just se, että niinku pyrkii tekemään asiat mahdollisimman niinku tehokkaasti ja silleen niinku järkevästi, että tavallaan, että sä oot saanut tosi paljon aikaa, mutta sitten sulla on kuitenkin jäänyt aikaa taas jollekin ihan muulle niinku vapaa-ajalle tai mitä sä haluat ikinä tehdäkään rentoutuu. Niin se on ollut yksi isoimmista itsellä ainakin. Mun on pakko kyllä komppaa Topiin. Että toi on kans niinku itsellä se jotenkin niinku alkuvuodesta oli silleen, että niinku paino vaan tehdä se niinku duuni silleen kello ympäri ja teki hommia. Mutta sitten mä vaan tajusin sen, että ei mun tarvitse tehdä niinku tuntimääräisesti niin paljon. Jos mä vaan pyrin kehittyyn ja niin, teen ne asiat, mä pystyn jossain vaiheessa tekemään ne asiat paljon nopeammin. Ja silleen niinku sit jää niinku, ennen kaikkea se, että on niinku sellaista omaa aikaa. Se on jotenkin niinku, se on vaan niin tärkeää. Ehkä niinku konkreettisesti mä oon oppinut tavallaan sen, että mieluummin mä teen niinku silleen, ota vaikka vartin breikin, kun että mä tekisin niinku tunnin putkeen hommia. Ehkä niinku silleen konkreettisesti ja silleen niinku mahdollisimman selkeästi selitetty. Tuo on ehkä niinku itsellesi. Joo, mulla ehkä just vähän samantyyppinen on just toi palautumisen ja erityisesti unen tärkeys. Mulla oli pitkään meni sillä lailla, että mä nukuin niin 6-8 tunnin yöunia ja yritin painaa päivällä niin paljon hommia kuin kerkes vaan. Mutta sitten vähän niin kuin tuli semmoinen seinä vastaan ja siitä tuli semmoinen ajanjakso, että täytyy palautua. Ja nyt sitten mä mieluummin nukkuu 8-10 tunnin yöunia ja päivällä sitten teen mitä teen ja pyrin olemaan kokematta niin mitään syyllisyyden tunteita tai mitään tekemättä jättämistä töistä. Mieluummin siirtää ne seuraavalle päivälle, kun on niin täysin vireessä ja tekee niin täysin elinvoimaa niin sanotusti hommat kunnolla maaliin. Mun mielestä Niko puhunut vähän aikaa puhuu tuosta asiasta just silleen, että se on tavallaan hyvä, että kun sä lopetat vaikka työpäivää, että sulla jää jotain niin kuin sit sinne seuraavalle päivälle, että sä et tavallaan
tyhjennä sitä koko työpöytää, vaan että sulla on koko ajan niin kuin jotain, mitä tehdä. Että tavallaan pysyt sit niin kuin myös innostuneena ja sulla on se motivaatio niin kuin pysyy. Ja Topin mulla katkesi vähän ajatus tässä, mutta jatka vaan. Se katkesi täysin syystä, koska aasinsiltana tästä asiasta nimenomaan, että jää seuraavallekin kerralle asioita ja kuulijat sekä me jäädään myös nälkäiseksi tästä niin kuin keskustelun hurmasta, niin kuten tuo edesmennyt toimittaja Perttu Häkkinenkin aina sanoi silloin, kun Tunteroinen alkoi kohtaamaan loppuaan, että ohjelman traagiseen luonteeseen kuuluu se, että sovitteluaika päättyy, niin meilläkin se koittaa tähän kohtaan, mutta tämä kaikki mahtavuus jatkuu seuraavassa jaksossa, jolla palataan uusin kujein taas uudella aiheella asiaan. Ja minä kiitän poikia ja kuulijoita ja me palaamme seuraavan kerran uuden jakson parissa. Kiitoksia. Iso kiitos. Kiitos. Kiitos teille. Moro. Yes, moro. Se on moro.